Okei, tää on testamentti. Mä lähden ajamaan autolla nyt. Jos jotakin sattuu, niin antakaa kaikki mun velat vaikka DJ Oojil. Heippa. Se on juoksusta seuraava aamu. Mulla on varmaan hienosti hiukset. Nyt kävellään ekan kerran tai kokeillaan. Onnistuu ihan hyvin. Ei ole palannu. Palannu eilen tuosta. No niskasta ei ole. Tai se lähti niin pahasti. Ihan hyvin, ihan hyvin. Meikä lähtee DJ Oojin kanssa uimaan. Ei voi kyllä hyppyä, että hyvä, että pystyy kävelemään, mutta jostain rannasta pääsisi veteen ja sitten jos hukkuu, niin ehkä DJ Oojin pelastaa. Musta kyllä tuntuu, että se vaan lähtisi kotiin, mutta puolet alkaa kramppaa ihan lopaa. Muuten ihan hyvät fiilikset. Se on just tätä, kun DJ Oojin sanoo, että se lähtee. Se varmaan nousi vielä sängyn. Se varmaan nukkuu nyt. We are out here. Sun kävely on... On parempaa, että ei. Ah, varmasti. Ei oo paskempaa hommaa kuin Kalliomukulla live guardina, jenkkien pelastajana, koko kanssa sankarin. Me lähtee vittu, me oltiin täällä... Me oltiin täällä 20 sekuntia. Ai mitä meikä nyt tekee? No, meikä on upgradeamassa meikän e-sports-geimi. Meikä tulee vielä pro. Mä yritän venytellä, mutta... Ei tää siltä näytä. Okei, tää on testamentti. Mä lähden ajamaan autolla nyt. Jos jotakin sattuu, niin... Antakaa kaikki mun velat vaikka... DJ Oojil. Heippa. Meikä löysä mäkkäriin. Jee. Yeah. Voiko vuonna kävellä asfaltilla? Niin, mutta ne on tehty siihen. Kyllä nyt maistuu 100 kilometrin juoksun jälkeen. Ai että. En kun sun housu. En. Tämmönen tilanne päätyy, että autolla ajaminenkin onnistuu aika hyvin, että käveleminen ei näytä välttämättä vielä kunnollista kävelyltä, mutta jota autolla ajaminen onnistuu. Ei ole vielä alkanut edes kramppaamaan. Mutta sitten kun autolla ajassa alkaa kramppaa, niin se on sitten tuolla ojassa tämä auto. Näin se vaan on. Vaikka nyt pitääkin pari viikkoa ottaa kevyemmin, niin ei saa silti unohtaa joka päivä siihen muskeliappeja. Okei, mitä mulla on vielä mietteitä tommosesta fyysisesti ja henkisesti raskaammasta jutusta, mitä tekee. Missä on päästä kiinni? Se, että kun sä oot juossut 50 kilsaa, sulla on vielä 50 kilsaa jäljellä. Mitä sä sanot sinä itelle, kun sun mieli sanoo, että mitä mä teet? Mitä sä oot täällä? Mene kotiin. Taas suklaat. Mene sauna. Tää rennosti. Mutta sulla on vielä 50 kilsaa jäljellä. Mulle pahin kohta tuossa juoksussa oli, ehkä tuli 15 kilsaa jäljellä. Siinä mä istahin ja aloin miettiä syvällisiä ja kaikki, että niin kuin mitä mä teen? Miks mä oon siellä juossut 85 kilometriä? Niin kuin miksi? Mutta niihin pitää löytää vastaukset. Jatka matka. Niin mä tein. Kipeätä kävi, mutta pikkuhiljaa. Se matka vaan lyheni ja lyheni. Ja lopulta maalissa. Okei, tässä on päivän kävelykehitys. Näette, miten se aamulla sujui. Nyt se sujuu ihan hyvin. Tuntuu joka jalan kohdassa ja selässä, mutta... Anteeksi tuosta. Mutta siis, kyllä tää onnistuu. Tähän näyttää aika normaalisti. Mä en voi sanoa. En mä tiedä mitä vikkaa tuossa mun vasemman jalakapöydässä, mutta siihen käy aika paljon. Niinku näin.
Mä oon huomannut, että mä näytän aika monessa mun videossa paljon peukalo. Positiivisuus. Sen lisäksi, että kävely vähän tuntuu, niin tuntuu vähän rinnassakin koko ajan, mutta eikö se tässä tulevien viikkojen aikana lähe? Ettei pumppu vaan petä. Toivotaan näin. Mä lopetan. Heippa, muista tilata. Ja kerro sun parhaalle kaverille tästä kanavasta, niin saat senkin poissa sieltä Sohovalta. Kova poika Sami Tarrat on nyt vähän ottanut kolausta kosteudesta ja auringonvalosta. On toisaalta aika siistiä.